Tervepä taas kaikki. Mun nimi on Jari. Tervetuloa tänne Pohjois-Karjalaan, missä mä aion vaeltaa tän noin 100 kilometrin pitkän lenkin nimeltään Susitaival. Aloitin tosiaan tuolta Möhkön kylältä, menen pohjoiseen päin ja kyyti odottaa Patvinsuon kansallispuistossa. Mulla on rinkassa ruokaa 5 päiväksi, mutta käytännössä katsoen mun pitäisi ehtiä Suomujärvelle 4 päivässä. Niin päivän etapit on 20 vähän päälle kilometriä. Niin ei muuta kuin töppöstä tosiaan toiseen eteen ja suuntaan tonne. No nyt on kiva ja helppokulkunen maasto. Mikäs tässä on täällä mäntyjen seassa kulkea? Sääennuste tälle reissulle on vähintäänkin epävakaa. On luvattu sadekuuroja ihan kunnolla. Vähän ukkostakin. Mutta toisaalta sehän on vaan pieni mauste tämmöisessä vaelluksessa. Tänne ajattaessa saatiin kyllä ihan kunnon vesikuuro päälle. Siinä oli vähän semmoinen, että pitäisikö kääntyä takas, mutta nyt on ihan ok. Pari semmoista tosi pientä kuuroa on saanut niskaani, mutta ei mitään sen pahempaa. Ei oo tarvinnut edes pistää sadetakkia päälle. Reittimerkinnät on täällä kyllä hyvin selkeät. Tulin tämmöiselle suopätkälle ja tuoksuu tosi hyvälle. Siellä se ilta-aurinko porottaa. Hyttyset on täällä vähän aggressiivisia, mutta mulla on taas 2 erilaista myrkkyä, ja eiköhän niillä pärjää. Tuolta siis tulin ja tonne jatkuu matka. No niin, kartan mukaan ollaan pikkuhiljaa lähestymään Sysmän isoa järveä. Se tarkoittaa sitä, että mulla on vasemmalla puolella Sysmä ja oikealla eteläinen Pitkäjärvi. Sitten mä seuraan harjua pohjoiseen päin aina tuolle Pitkäjärven autiotuvalle ja siellä on mun ensimmäinen leiriytymispaikka. Mulla on tässä ympärillä vähän tummia pilviä, mutta lämpötila on erittäin mieluisa. Ja pieni tuuli pitää hyttyset ja noi hirvikärpäset pois. Niitä täällä on muutamia. Tiedät, ne on aika harvojen suosikkeja. Et harvoinhan ne ihmistä puree, mutta on kyllä tosi innoittavan tuntunen, kun se tossa paidan alla kävelee. Tuossa on aika paljon puustoa edessä, mutta voitte varmaan kuvitella tämän näkymän, jos olisitte paikan päällä. Ilta-aurinkokin tuolla vähän pilkahtaa. Tällä reissulla on myös uusi sadetakki, mitä mä oon etsinyt tosi kauan. Tässä on vihdoinkin tarpeeksi pitkät hihat, tavalliset taskut,
kainalotuuletusaukot, hyvä huppu, ei semmonen kypärähuppu, mikä on ihan pirun iso, ja tarpeeksi pitkä selkämys. Mä oon vähän, ehkä mulla on pitkä selkä ja sen takia M-koko on yleensä vähän pieni, ja sit L-koko on semmonen teltta. Niin Rabi nyt tekee tämmöstä Downpour Eco Jackettia, niin tää on kyllä toiminut tosi hyvin. Tässä on vähän samanlainen leikkaus, kun löytyy noilta Fjällräveniltä ja Hagalöfsiltä. Pitkät hihat on tosi iso plussa. Ja nyt alkaa taas tuulee ja sataa. On tässä Pitkäjärven autiotuvan vieressä. Siellä on yksi tyyppi nukkumassa. Heitin riippumaton tohon parin puun väliin. Söin päivällisen, pesin hampaat. Ja on nyt aika valmis menemään nukkumaan. Nyt ei ainakaan metsäpalovaroitusta. Mutta eipä tässä muuta kuin hyvää yötä ja huomenna jatkuu. Hyvää huomenta. Vettä tulee aika railakkaasti. Ja taitaakin olla tän reissun luonne. Nämä tällaiset autiotuvat on kyllä aina hienoja. Ja niin on kyllä tämäkin Pitkäjärven autiotupa. Yöllä ei satanut vettä, mutta aamulla satoi aika kovaa. Nyt on taas tyyntä. Mä tossa pakkaan loput kamat pois ja sitten jatkan matkaa eteenpäin. Tänään on siis Susitaipaleen toinen päivä. Tulin tuolta ja reitti jatkuu tonne. No niin, ton edellisen metsätiepätkän jälkeen maasto onkin taas vähän kivempaa ja aurinkokin paistaa. Toivottavasti ei tule hirveän lämmin, koska mulla on jo teepaita. Tästä ei voi enää vähentää.
Tuli nyt tämmöiseen paikkaan kuin Kontiovaara. Täällä on laavu ja aika paljon hirvikärpäsiä. Sitten täältä löytyy huussi. Ja tää paikka on tämmösen metsätien vieressä. Mä aloin tuossa äsken unelmoimaan taukopaikasta, niin vastaan tulikin tämmönen notskipaikka. Juuri sopivasti. Ja nyt just ei myöskään sada. Ajattelin myös huoltaa vähän jalkoja, ne on vähän märät. Sukat ja kengät on läpimärät. Saatiin tänne vähän aurinkoakin. Nyt näyttää sikäli lupaavalta, että tummat pilvet väistyy tonne päin. Tuolla ei näy muuta kuin sinistä taivasta ja pari hassua valkoista pilveä. Tää ei ole tosiaan ollut mikään maailman helpoin reissun aloitus. Katson tuosta kartasta, että taas tulee käveltyä jonkun matkaa tämmöistä metsätietä. Ja ollaan samalla pikkuhiljaa lähestymään ilmeisesti Särkkäjärven autiotupaa. Mä ajattelin, että mä pysähtyisin siellä ja pitäisin vähän pidemmän lounastauon. Keli vaikuttaa ihan lupaavalta. Aurinko paistaa. Tuolla on vähän pilviä. Ei hassumpaa. Tervepä vaan. Särkkäjärven autiotupa on saavutettu. Nyt voisi syödä lounaa. Pronomini, että sitä yhtä pronominia voi käyttää eri sukupuolille. Saksassa taas on ne pronominit er ja sie, niin kuin englanniksikin he ja she. Ja sitten mitä tulee esimerkiksi sanoihin, substantiiveihin, niin kuin vaikka kollege tai kollegin, eli kollega tai kollegatar. Kuulostaa suomeksi tietysti ihan absurdeilta, mutta että tavallaan näissä nimikkeissä on tärkeää aina niin kuin ilmaista, että mikä sukupuoli on kyseessä. Ja tavallaan semmoinen ensimmäinen avaaminen siinä kielessä on ollut se saksan kielessä, että ei niin kuin käytetä sitä geneeristä maskuliinia. Eli kun mä opiskelin esimerkiksi saksaa peruskoulussa tai lukiossa, niin puhuttiin usein, että tämmöinen esimerkki, jota kuulee tämmöisissä poliittisissa puheissa aika usein, että tavallaan on niin alettu. Tää Särkkäjärvi on kyllä tosi kaunis. Tupakin on erittäin mainio. Pidin siellä tommosen pidennetyn lounastauon. Teki kyllä hyvää. Mut kai sitä matkaa pitää jatkaakin. Tää Susitaival on mulla aika poikkeuksellinen reitti. Et
Tää ei ole ensinnäkään ympyräreitti. Mun kyyti odottaa tuolla tosiaan siellä Patvinsuolla. Ja sitten tää on kyllä pisin reitti, mitä mä oon eläessäni tehnyt. Edellinen ennätys oli kyllä karhunkierros, mikä on vähän päälle hämääkin seitti. Karhunkierros on siis vähän päälle 80 kilsaa. Ja tää on, oliks tää nyt vähän alle 100? Riippuu toki, joutuuko kävelemään vähän edestakaisin kameran takia. Mutta kyllähän tää on aika hyvä lenkki. Teki sen miten vaan. Ja miten päin tahansa. Lueskelin noita vieraskirjoja, mitä tuossa matkalla on, niin aika moni on menossa Möhkön suuntaan. Hiljaista on kyllä ollut. Yhden tyypin näin siellä Pitkäjärven autiotuvalla. Sen jälkeen ei ole kenestäkään muusta retkeilijästä näkynyt eikä kuulunut. Polku on kyllä kaunis. Tässä mennään pienen harjun päällä ja vasemmalla ja oikealla on suota. Harjulla on helppo kulkea. Taivas on kovin pilvinen. Tepon särkkä. Löysin itseni vähän erikoisemmasta taukopaikasta. Joku on ampunut kasan hauleen. Katsotaan, kello alkaa tulee pikkuhiljaa kello 17. Eli onko se nyt sitten tämän päivän 8. vaellustunti. Rehellisesti sanoen mulla ei ole mitään hajua tästä eteenpäin, että missä noi taukopaikat on. Mutta toki riippumaton ansiosta mä voin periaatteessa leiriytyä ihan minne vaan. Ja kun kyseessä ei ole mikään luonnonsuojelualue tai kansallispuisto, niin se on sallittua jokamiehen oikeuksilla. Et tietysti taukopaikoilla on jotain retkeilypalveluja sitten, että se helpottaa aina asiaa. Hartiat on vähän. Tuntuu, että on kantanut rinkkaa koko päivän. Tahti on ihan hyvä. Ei mulla kyllä itse asiassa hajukaan, että montaksi kilometriä mä oon mennyt tänään. Mun taktiikka on ainakin nämä pari ekaa päivää mennä tosi kovaa, tosi pitkällä. Ja kaipa sitä sitten jossain vaiheessa tietää, kun alkaa lähestyä Patvinsuota. Sitten voi ehkä jo alkaa laskemaan, että mitä kannattaa tehdä. Että voiko ottaa vähän rennomman päivän.
semmonen päivitys. Täytyy sanoa, että tää on kyllä tosi kaunista. Ja keli on mahtava. No tonne kyllä saisi riippumaton ihan minne vaan. Aika kiva olla täällä vähän korkeammalla. Ilmeisesti se reitti jatkuu tonne päin. Ei auta kuin kahlata. Täytyy sanoa, että toi kahlaaminen ei nyt ollut mikään maailman mieluisin kokemus. Pysähdyin tuossa hetkeksi, istahdin ja rutistin pahimmat vedet pois kengistä ja sukista. Nyt on jalat aika märät taas. Unelma kuivista jaloista elää edelleen. No, susitaival jatkuko? Mä oon tässä jo jonkun aikaa toivonut jonkinlaista taukopaikkaa. Nyt se löytyy. Tämmönen kuin kaunis järvi. Mä oon ihan poikki. Vasen hartia on ihan käytetty loppuu. Samoin on jalat. Katsotaan tähän rantaan. Aikamoinen mesta. Voiko kauniimpaa paikkaa hakea? Ei muuta kuin leiri pystyy. Mä haluaisin ehkä käydä kyllä uimassakin. Suu on vähän kuiva, anteeksi jos puhe kuulostaa vähän oudolta. Olen kyllä tosi juonut, mutta en vesi tarpeeksi. Mulla on vähän nälkä, mutta kyllä se leiri kannattaa aina pistää pystyyn ennen kuin tekee mitään muuta. Tää vesi on superkirkasta. Oi vitsi, että tuntuu hyvältä. Tuntuu tosi hyvältä.
pitää varmaan käydä huomenna aamuinnillakin. Jos mä miettisin tätä reissua tällä jälkikäteen, niin näiden Gobi 2 kenkien sijaan olisi kannattanut ottaa mukaan kevyet, ilmavat ja nopeasti kuivuvat polkujuoksujalkineet. Vaikka nämä ihan kivat nämä Gobi 2, niin se nahka kumminkin imee itteensä aika paljon kosteutta ja sitten se on tosi painava. Tai siis yllättävänkin painavat, sit kun on ihan läpimärät. Ja sitten vaikka on käsitelty ja rasvatut, niin niillä aineilla pääsee vaan tiettyyn pisteeseen asti. Ja sitten taas se kahluosio, niin olisi kannattanut vaan ottaa kengät pois jalasta ja sukat pois jalasta ja mennä paljain jaloin. Ja sitten toisella puolella istuu ja kuivaa jalat siihen pyyhkeeseen, mikä mulla on mukana. No, jälkiviisaus on, tiedätte kyllä. Hyvää huomenta. Viime yö meni täällä Riipparissa ihan hyvin. Ei mitään pahempaa valittamista. Ostin joku aika sitten Cumuluxelta uuden Top Quiltin. Tämmönen kuin Taiga 360 ja on kyllä toiminut tällä reissulla tosi hyvin. On tässä nyt ihan kunnolla syönyt aamiaista riippumatossa. Katoin Shukin video, missä se neuvoi just, että kannattaa löysätä vähän tuota jalkopäätä ja kiristää tuota pääpäätä. Niin sit saa vähän suoremman asennon. Et kiitos taas siitäkin. Kahvi on varmaan tosi kuuma. Joo. Täytyy hetki odottaa. Vähän tihkuttaa vettä. Nyt olisi tosiaan Susitaipaleen 3. päivä alkamassa ja kello on noin 8:10. Ihan ok alku. Täytyy sanoa, että lihakset on kyllä eilisen jäljiltä vähän arat. Niin täytyy mennä tänään ehkä vähän hitaammin kuin eilen. Mutta ei kai siinä muuta auta kuin jatkaa matkaa. Tällä osuudella kasvaa tosi paljon puolukkaa. Ja toki mustikkaakin. Ja tässä kasvaakin aika hyvin tätä jäkälää. Harmaata jäkälää ja oliko se nyt pallero, poron jäkälä. Tulin nyt tämmöiselle avohakkuualueelle ja ajattelin pitää pienen tauon. Mä oon nyt aika hyvin pitänyt semmoista rytmiä, että tuntikävelyä
Ja sitten pieni tauko, missä mä syön ja juon vähän jotain. Tuolla on mun kuivausasema meneillään ja jalat saa kaipaamansa tuuletuksen. Se olikin ihan hyvä tauko. Nyt matka jatkuu aika lailla suoraan, kunnes tulee aika tiukka käännös oikeaan. Tässä on ollut pari semmoista tosi pahaa pätkää, että hirvikärpäslauma on iskenyt kimppuun. Ne on tosi ällöttäviä ja ärsyttäviä. Mut sit toisaalta ne ei pure samalla tavalla kuin hyttynen. Ja ainakin kun mulla on tosi lyhyet hiukset, niin ne on tosi helppo ottaa kiinni ja tappaa. Mut mä veikkaan, että semmonen ihminen, jolla on vähän enemmän hiuksia, niin tää voisi olla aika ikävä kokemus. Niitä mitään on aika paljon. Ennenkin ne on noissa aukeilla osuuksilla. Nyt ne taas vähän niinku väheni. Vähän tuntuu, että paidan alla olisi 1 tai 2. Noniin, siinä tulikin se tiukka oikea ja maisema on tän näköistä. Äsken meinas mennä pupu vähän pöksyyn. Halusin katsoa karttaa, mutta se ei ollutkaan siellä, missä sen piti olla, eli housun reisitaskussa. Huomasin, että vetoketju on auki. Ja tajusin, että perkele, sehän on tippunut tonne matkalle, niin jätin rinkan tohon. Kävelin hyvän tovin taaksepäin ja sit mä sen onneksi kyllä löysin. Nyt mä oon taas rinkalla. Valitettava tosiasia on se, että siihen meni aika paljon aikaa. Tänne mä en tiedä paljon. Eihän mulla täällä muuta olekaan kuin aikaa. Mutta vähän stressitasot kyllä nousi. Nyt pitää hetki hengähtää, rauhoittua ja sitten jatkaa matkaa rauhalliseen vauhtiin. Siis äsken oli taas semmonen tappelu nyt hirvikärpästen kanssa, että ei uskois. Niihin ei ota myrkytkään eikä mitkään näköjään. Mut katsotaan tota karttaa. Mä oon nyt tässä Luotolammen kohdalla. Tää koukkasee tuolta metsän kautta takas tuohon rannalle. Ja sitten on tosi pitkä suora pohjoiseen kohti Hanhisuota. Kartan toiselle puolelle. Sieltä on tulossa Petrokangas, Lassila, Köpönvaara. Katoin, että Köpönvaaralta ei pitäisi olla enää hirveän pitkä matka Patvinsuolle. Niin kyllä tää vissiin menee ihan hyvässä aikataulussa. Matka jatkuu tonne. Tulin tämmöiselle pikkuselle puron yritykselle. Otin vesifiltterillä vettä ja on kyllä tosi kirkasta. Tuli kyllä juuri sopivaan paikkaan.
Jees, eli edessäpäin on pitkä loiva ylämäki. Tää reitti nyt menee jonkun aikaa tämmöstä metsätietä. Ja aion pitää lounastauon, ihan kunnon lounastauon tuolla Harkkojärvellä. Eiköhän sieltä löydy joku kohta, missä on kiva maisema. Täytyy sanoa, että on aika kiva päästä tuommoiselta auringon paahtamalta metsätieltä tämmöisen näkymän äärelle. Vau. Täältä löytyy myös tosi hieno hiekkaranta. Tuolla on ilmeisesti laavu. Mä vien kamat sinne. Käyn tässä uimassa pikaseen ja sit syön lounaan. Se kuulostaa aika hyvältä. Mä olin tosta uimisesta ja lounastauosta niin haltioitunut, että mä en yhtään huomannut tätä Jorhon autiotupaa. Että täällä on tämmönenkin. Näin se matka taas jatkuu. Kello on about 16:15. Ja tässä on vielä muutama tunti aikaa kävellä ennen kuin alan miettiä leiripaikkaa. Tänään voiko kyllä käydä semmonenkin tapaus, ettei leiripaikka ole ihan sopivan matkan päässä, niin sit pitää vaan pysähtyä jonnekin. Ja siellä näkyykin tän reissun ensimmäinen lossi. Ei muuta kuin töihin. Näiden harjojen päällä on tosi kiva kulkea. Näkee aika pitkälle. Ja täällä yleensä tuulee pikkasen enemmän kuin tuolla alhaalla. Niin täällä on vähän vilposempaa. Mettää kyllä on joka suunnassa. No niin, nyt mä tulin tähän todella pitkälle metsätieosuudelle.
Säästelin tuossa vähän voimia ja aion vetää tän nyt aika kovaa ja nopeasti. Katsotaan tätä karttaa. Tässä mennään siis Petrokankaan ohi, tämmöistä metsätietä. Sitten käännytään vasemmalle vähän isommalle tielle. Sitten tulee taas normimeininkiä. Tuo Lassila vähän omituinen alue, en tiedä mitä siellä on vastassa. Sitten taas tuo isomman tien ylitys ja takaisin isolle tielle. Ja sitä aika pitkä matka. Reitin varrelta löytyi vanha ruostunut Toyota. Katsotaan mitä toi kello sanoo. Kello on 19.47. Eli kohta on tullut jo vaellettua 11 tuntia tänään. Aika pitkä päivä, mutta mä haluan huomisesta mahdollisimman helpon. Saisi olla sitten leirissä mahdollisimman kauan. Ja ottaa rennosti. No mut matka jatkuu tonne päin. Tuossa aikaisemmin oli aika paljon yksityisten ihmisten rakennuksia. Pari kertaa ajattelin, että onko siinä joku laavu tai autiotupa, mutta eipä ollut. Ja se Lassila oli luonnonsuojelualue, mutta se polku meni siitä vierestä, niin siinä ei ollut oikein mitään näytettävää. Joo, jatketaan vaan. Täältä aukesikin vähän eeppisempi näkymä. Tämän vaelluspäivän 12 vaellustunti alkaa pikkuhiljaa lähestymään. Mä oon nyt tässä isolla tiellä, pitkällä suoralla. Mutta aion kyllä hypätä heti seuraavaan leiripaikkaan, kunhan semmoseen vaan pääsen. Mulla ei muuten olisi mitään ongelmaa tässä, mutta toi vasen jalka on vähän vihainen. Polvessa on vähän kipua, tosi vähän. Ja sitten toi jalkapohjan päkiän kohdalla on vähän semmonen kuuma piste. Ei oo mitään rakkoja, mutta toi kyllä vähän hidastaa toi vasen jalka mun tahtia. Oikea jalka ihan ok. En tiedä mikä siinä on. Mä veikkaan, että nämä kovat metsätiet tekee kyllä vaeltajalle. Vaikka nämä on tosi nopea mennä, niin tuntuu kyllä jaloissa tämmönen. Mut joo, katsotaan. Varmaan avaan kameran seuraavan kerran, kun on leiripaikassa. Missä se on, niin se on toinen juttu. Hyvä juttu tässä on se, että huomiselle jää tosi vähän käveltävää. Ja sit voi ottaa rennosti leirissäkin. Jaa, mistähän sitä aloittais? Viimeiset 4 tuntia mun vaellusta oli ihan
zombikävelyä. Kaikki lihakset särkee, selkä särkee. Se oli ehkä vähän liian pitkä päivä. Mutta mä en oikein voinut pysähtyykään, kun mun vedet oli aika vähissä. Oli pakko löytää joku, missä on veden lähde. Tuli nyt tämmöiseen alueeseen, missä on laavu, telttailupaikka ja sen semmoista. En ole ihan varma tästä nimestä. Tää on aika lähellä Patvinsuota, että huomisesta tulee aika lyhyt kävelypäivä. Ajattelin ottaa kyllä aamun ihan rennosti. Söin päivällisen. Se oli aika hyvä. Nyt on menossa jälkkärit. Mutta sen jälkeen mä pesen hampaat ja aion nukkua pitkään. Hyvää huomenta. Yö on ollut sateinen ja tuulinen. Uni on ollut syvää ja hyvää. Viime yönäkin yöunet jäi vähän vähille, niin tämmönen rento aloitus tälle päivälle on kyllä ihan tulee kyllä ihan tarpeen. Nenä on vähän tukossa. Johtuukohan untuvasta? Mä oon ehkä sille vähän allerginen. Ehkä mä oon aamulle allerginen. Koska tää kyllä käy myös synteettisten pussien kanssa. Aamulla on vähän nenä tukossa. Aurinko tuolla kyllä pilkottaa jo aika hyvin. Et ehkä nuo sateet väistyy kokonaan ja sais sinisen taivaan. On aika kankea tänään. Joten tänään mennään semmoista vanhaa pappavauhtia kyllä eteenpäin. Eilinen oli aivan liian raju. No niin, nyt kun on vähän tuulisempi aamu, niin päästään testaa kunnolla tätä Fancy Feast Spreekeitintä. Toki mulla on tuossa tuulisuoja, mutta ne ei aina ole täydellisiä. Mulla oli vähän vaikeuksia sytyttää toi. Sinne on mennyt varmaan vähän vettä tuossa yön aikana. Mut nyt se lähti käyntiin. Ja tuossa Touksin kupissa on noin 700 millilitraa vettä, niin toivottavasti se sen nyt kiehauttaisi mulle. Jep, hyvinhän se kiehuu. Yle Puheen aamu. Osallistu lähetykseen WhatsApp-viestillä 040 163 85 86. Yle Puhe. Mike Tyson yksi heistä. Sitten on HGTV:n Christina Haak ja Hunter Biden, jotka on siis myöntäneet olevansa tämän Ufo Alvariuksen myrkyn niin käyttäjiä. Aikamoinen tommonen keulakuva kolmikko. Näin on. Siis Hunter Biden. Hänellä sanotaan. Näin. Hän vanhaa sammakon nuoleskelija. No, ei se mitään. Siis jos hän kokee sitä, mutta siis okei. Ja Hunter Biden on sanonut, että se on auttanut hänet pysymään selvinpäin vuoden ajan. Selvinpäin on ehkä tässä vähän tämmönen kyseenalainen ilmiö.
Oon tässä nyt rauhassa nauttinut aamupalaa, pakannut kamoja, pistänyt leirin pois. Mutta tälle päivälle sitten ei jää muuta kuin tommonen pikku lenkki Purroa pitkin, eli on nyt tuolla Suomunjoen kohdalla, mihin toi tie päättyy. Ja lähden tästä sitten seuraamaan Lutinjokea aina tonne Malisenvaaran kohdalle. Ja ymmärtääkseni tuossa Suomunjoen kohdalla on viimeinen lossi. Ja tossa kohtaa alkaakin sitten Patvinsuon kansallispuisto. Näin se matka taas jatkuu. Tänään on keskiviikko, eli Susitaipaleen 4. päivä. Menen tämmöstä rauhallista tahtia. Ne mitä mulla oli siinä Päkiän kohdalla, niin ne kipupisteet, niin siellä oli pienet rakot. Onneksi ensiapulaukusta löytyi rakkolaastarit, niin se on nyt hoidettu. Olen tässä aina silloin tällöin pysähtynyt poimimaan vähän puolukoita. On hyvin. Polun varrelta löytyy aika kiva taukopaikka. Mäkin aion pitää tässä lounastauon. Tässä tuulee aika kovaa, mutta mulla on aika vahva luotto, että se kyllä ton veden keittää. Nyt se jo kiehuu. Täytyy sanoa, että aromipesä on kyllä nerokas keksintö vaellukselle. Pitää ton ruuan lämpimänä kauemmin. Ja sitten tätä kattilaa on paljon mukavampi kannatella tästä, kuin sitten pitää sitä koko ajan kahvoista. Tää on paljon mukavampi. Lähden tästä nyt nousemaan tai kiertämään tätä Malisenvaaraa. Sitten mä palaan takas tielle tosta joen yli ja sitten on Patvinsuon kansallispuiston rajalla. Kartan mukaan toi olisi Raanisuo. Sateisen yön jälkeen on kyllä taas kaunis ja aurinkoinen päivä. Patvinsuon kansallispuiston raja ei ole enää kaukana, mutta Susitaival ei suinkaan lopu siihen, vaan seuraava kunnon levähdyspaikka on Majaniemellä. Silloin kun mä kävin kiertää Patvin kierron joskus kauan sitten, niin yövyin siellä ensimmäisen yön. Se on hieno paikka. Mut sinne on vielä vähän matkaa. Ja tuossa on sitten ilmeisesti Suomunjoen lossi.
On kyllä aika matalalla tämä joki. No, sieltä se tulee. Hiekkapohja ja tosi matala, niin tuonhan voisi pahimmassa hädässä jopa kahlata. Tätä kylttiä mä oon jo jonkun aikaa odotellutkin. Siinä se nyt on. Aikamoinen lenkki tänne asti tehty. Nämä Patvinsuon avosuot on kyllä mahtavia. Majaniemeen on enää 1 kilometri. Mulla on suunnitelmissa pysähtyä siellä hetkeksi, syödä pieni lounas, ehkä käydä uimassa ja sitten mä suuntaan yöksi tonne Teretin telttailualueelle ja laavulle. Majaniemellä tuuli niin kovaa, että siellä oli jopa kylmä. Kävin uittamassa jalat, mutta en käynyt uimassa. Ja sit mä söin ihan hyvän lounaan siinä, mutta en jäänyt sinne sen kauemmaksi aikaa. Nyt suuntaan tässä Teretille. Vesi on aika vähissä, mutta tiedän, että siellä on suokaivo. Veikkaan, että se vesi kannattaa mieluummin keittää kuin tuolla filtterillä vetää läpi.
Kello on noin 19.30. Täällä on pitkoksia vaikka kuinka paljon ja ne on hyvässä kunnossa. Aurinko laskee tonne ja valaistus on todella kaunis. Kuin jostain maalauksesta. Teretti onkin tänä iltana vähän tavallista tuulisempi. Tässä on tämän paikan telttapaikat. Vähän karua maastoa. On täällä itse asiassa muutamia telttapaikkoja. Tää maa on vaan aika kovaa näissä kohdissa, missä telttaa on käytetty. Mä yritän löytää riipparille jonkun kivan paikan. Ja sit, et jos joku tulee tänne teltan kanssa, niin mä en oo just siinä parhaassa telttapaikassa. Mulle kelpaa vähän huonompikin kohta. No, ehkä se on tää. 2 vahvaa mäntyä. Täytyy sanoa, että jos toi tuuli ei kohta tyynny, niin tulee kyllä mielenkiintoinen yö. Mä oon pistänyt kiilat nyt niin hyvin maahan kuin on voinut. Pistänyt vähän lisäpainoa, halkoa, kiveä. Tuolta etelästä tulee aika tummia pilviä, oletettavasti sadepilviä. Mä ainakin toivon, että viimeistään siinä vaiheessa toi tuuli tyyntyy. Aikamoista kyytiä. Hyvää huomenta. Yö on ollut yhtä tuulinen kuin se on nytkin. Ei oo hellittänyt ollenkaan. Joudun tässä vaiheessa nousee ja säätää alavilttia. Säädin tarppia. Pistin sen matalemmaksi. Ja sitten mä nostin riippumattoa vähän korkeammalle, niin ei tuuli vienyt kaikkea lämpöä selän alta. Kyllä se nytkin välillä onnistuu sen tekemään, mutta ei niin pahasti, ettei sen kanssa voi elää. Toi tyyppi tekee puita tuolla. En oikein ymmärrä, mitä järkeä on tehdä tulta näin kovassa tuulessa. Kello on 7:50. Eiköhän pitäisi nousta ylös. Käydä huusissa ja syödä aamupala. Aamupalaksi on tosiaan taas granolaa, mikä on parempaa kuin mysli. Ja sitten kuppi kahvia. Sillä mä pääsen liikkeelle. Koko matto heiluu tässä tuulissa. Toi Fancy Feast on siitä erikoinen keitin, että sit kun sen saa sytytettyä, niin tuuli ei sitä kyllä sammuta. Ja toi on nyt se suovesi, minkä mä oon eilen keittänyt. Yön aikana sinne pohjalle oli kerääntynyt semmonen
kerrossakkaa tai jotain partikkeleita. Siirsin sen puhtaan osion mun vesifiltteriin, heitin sen niin likaisen osion pois ja vielä kerran filtterin sen. Nyt mä vielä keitän sen veden, niin eiköhän se sitten ole ihan juotavaa. Semmoinen operaatio. Tämä kamera nyt jostain syystä lopetti kuvaamisen, mutta mä halusin vielä näyttää, että miten mä pakkaan ton tarpin ilman, että se osuu maahan. Noin. Kello lyö kohta 10 ja tässä sitä ollaan taas liikkeellä. Tästä ei ole enää 3,4 kilometriä Kurkilahden parkkipaikalle ja sit Susitaival alkaakin olla takanapäin. Mut sitä ennen mä käyn kattoo täällä Teretin näköalatornista, että mitä sieltä näkyy.
pohjoinen on tossa suunnassa, niin tää on siis aika kova ja viileä etelätuuli. Tuolta tulee myös aikamoiset pilvimassat. Kyllä se syksykin sieltä vaan tulee. Täytyy sanoa, että Susitaival on ollut hyvin opettavainen reissu, mutta aika vaativa samaan aikaan. Mainittakoon vielä, että Susitaival on tosiaan vaatinut vähän lihaskipuja, pari rakkoa just tuossa Päkiän kohdalla. Ne on ollut aika ilkeät, mutta ne on kyllä ollut ihan mun omaa syytä. Reissu on muuten sujunut tosi hyvin kyllä. Herkut on kyllä jo loppunut eilen, samoin välipalat. Lounaita mulla on jostain syystä vielä vaikka kuinka monta. Me on puhuttu Jussin kanssa useaan otteeseen tässä siitä, että kuinka me peilataan itseämme niihin eläimiin, niin siitä se varmaan osittain myös se suuri suru aiheutuu monille, jotka näkee vankeudessa olevia eläimiä sitten. Ja esimerkiksi paljon puhutaan delfiinien, valaiden, että kuuluvatko ne johonkin vesieläintarhoihin. Eivät missään nimessä se. Mitäs tässä nyt vielä höpöttäis? Reissu on lopuillaan. Päätepiste on saavutettu. Kyllä Susitaival saa multa ison yläpeukun. Jos vaan toi kyyti järjestyy, niin suosittelen vahvasti lähtemään. Kaipa tosta jonkun taksin vois vetää, mutta se on aika kallista lystiä. Iso kiitos tälle keittimelle. Tää on toiminut moitteettomasti. Väsäsin sen tälle reissulle aika viime hetkellä. Jos tekisin, tai aion tehdä lisääkin näitä, mutta katsotaan, mä ton hiilikuitukankaan haluaisin vaihtaa johonkin vähän järkevämpää. Toi nimittäin purkautuu niin helposti. Se on semmoinen kudottua kangasta, niin heti kun sen leikkaa, niin se lähtee jakautumaan. Selitinköhän se nyt hirveän hyvin edes. Ja tässä on litran pullo, mikä oli reissun alussa täynnä marinolia. Olen käyttänyt siinä nyt 4 päivän aikana noin puolet. Sitä on mennyt yllättävän vähän. Tää on siis ollut aika polttoainetehokasti vielä. Tuolta pukukopin seinältä löytyykin sitten seuraava haaste, eli 133 kilometriä pitkä karhun polku, joka alkaa tästä pisteestä ja päättyy Telion sillalle Kuhmoon. Mutta ehkä seuraava reissu voisi olla semmonen nautiskelureissu ja sitten sen jälkeen katsoo taas tämmöistä pidempää taivalta. Suomunjärvi on kyllä todella kaunis. Ja hiekkarantoja täällä on tosi paljon. Viimeisimmän tiedon mukaan kyyti saapuu tunnin kuluttua, niin heitin sitten riipparin tähän rannalle ja aion ottaa sen aikaa rennosti. Susitaival on ollut kyllä hyvin ainutlaatuinen ja positiivinen kokemus. Suosittelen kevyellä rinkalla. Ei tarvi olla ultrakevyt. Mut mä lopetan videoinnin tähän. Ei muuta kuin kiitos seuraajille ja katsojille. Nähdään taas joskus ja jossain. Moi.